Mutta olen yrittänyt käydä siis kuntosalilla. Et ei näy, mutta siis kuitenkin yrittänyt. Hyvää yritystä. Taputtakaa kaikki tytöt, naiset, jotka käytte kuntosalilla. Te käyttekin siellä viherkasvien seassa silleen. Nyt tuli hiki, vaihdetaan laitetta. Taputtakaa kaikki pojat, miehet, jotka käyvät kuntosalilla. Te olette turvassa, naiset, nyt. Tampereen yössä silleen. Hyvä Saara, myös sitä. Mutta siis oikeasti mä tiedän, täällä on varmasti enemmänkin poikia, jotka käy kuntosalilla. Ne taputtaisi, ne on tuolla takana jossakin. Taputtaisivat, mutta ei ne yllä. No sille. Mutta siis nämä kokeneemmat kaverit, jotka käy siellä kuntosalilla, nehän kannustaa aina toisiaan. Toinen huutaa vieressä ja toinen nostaa. Jaksaa. Saamassa sitä viimeisen, toiston viimeistä nostoa ylös, just ylhäällä, niin vielä yksi tulee yksi, saat sen ylös. Mulla on mennessäkin hermot, mä etsin painot menemään, sanoin, että opettele laskemaan! No sen ikäisiä kaverit, niillä on, ne on varmasti omia lapsia, ne on ollut joskus vaimonsa tukena synnytyssalissa. Jaksaa! Lapsi on syntynyt. Vielä yksi tulee!